Tällä videolla käydään läpi Leopold VX5 HD-sarjan tähtäin kiikaria ja tutustutaan sen ominaisuuksiin ja omiin kokemuksiin viimeisimmältä jahtikaudelta. Eli tarkemmin otettuna meillä on kyseessä tämmöinen 7-35x56 suurennuksella oleva tähtäin kiikari, joka on tosiaan sitä Leopoldin VX5 HD-sarjaa, joka on uusi aluevaltaus Leopoldilta ja sisältää sen parasta teknologiaa ja laatua. Hinta on kuitenkin onnistuttu pitämään keskitasolla, eli ase.fi-sivuston kautta niin kyseisen tuotteen saa itselleen vajalla 2400 eurolla. Kyseinen putki on 740 grammaa, pituutta löytyy 396 milliä ja sitten on 34 millin runkoputkella tämä kiikari. Kyseinen kiikari sisältää korotornin, eli yksi napsu on se 0,25 moa, eli neljä napsua on se yhden moan, ja sehän tarkoittaa suomeksi sitä, että yksi moa on 2,9 senttiä saalle metrille. Ja sitten kun ruvetaan ampumaan esimerkiksi 200 metriin, niin se sitten tietenkin kertautuu kahdella se 2,9 senttiä. Ja kyseinen tuote sisältää tuttuun tappaan Leopoldin 30 vuoden takkuun. Ja näkökenttä saalemetrillähän tässä löytyy 4,9-0,9 metriä ja optinen silmäetäisyys on 95-97 milliä. Moni varmasti miettii, että miten näitä korotornin säätöjä osataan säätää sopivaksi erilaisille matkoille, niin yksi vaihtoehto on käyttää erilaisia sovelluksia, joita on mahdollista ladata puhelimeen. On sakolla ja lapuolla esimerkiksi omia sovelluksia siihen, mutta siihen täytyy olla tiedossa tämä oma aseen lähtönopeus kyseiselle patruunalle ja siihen pitää olla sitten omat mittarit käytössä. Ja toinen vaihtoehto on sitten, että mennään ihan ampumaraalle, ammuttaa eri matkoille ja katsotaan kuinka paljon se luoti putoaa kyseiselle matkalle ja pystytään sen mukaan sitten laskemaan napsut per matka sitten sen mukaan. Loppuun voidaan käydä vielä vähän läpi näitä omia kokemuksia kyseisen kiikariin liittyen yhden jahtisyksyn perusteella. Ja tosiaan ajatuksenahan mulla oli tähän pitkään 5.7 laittaa kiikari, jossa on suuret suurennokset ja hyvä valovoima hämäriä olosuhteita ajatellen. Ja mitä voi tosiaan omasta puolesta sanoa, niin säädöt ja napsut on tosi tarkat. Ja säädöt myös pysyy ammunnan jälkeen, mikä on hyvin oleellista. Ja tosiaan 35 on maksimisuurennus, niin sillä kyllä näkee teerejä, miksei metonkin, niin tosi hyvin sinne normaaleihin ampumamatkoihin. Ja ainut semmoinen mietinnän paikka on esimerkiksi pystykorvajahtia ajatellen, niin tuo 7-suurennus, niin se on kieltämättä aika iso lähitilanteisiin ajatellen, mutta erityisesti niin kuin näihin latvalintuhommiin, niin oikein niin hyvä. Että ensi syksyä ajatellen niin tutustuttaa enemmän tuohon korotornin käyttöön ja katsotaan sitten, että hommataanko lähtönopeusmittariin vai mennäänkö tosiaan radan kautta ja kokeillaan, että mihin se luoti alkaa puttaamaan tiettylle matkolle. Mutta eipä siinä tällä kertaa tämän kummempaa, niin jos kiinnostut tuotteesta ja haluat lisää tietoa, niin laitetaan tuonne videon kuvauksen alapuolelle linkki kyseisen tuotteeseen, niin sieltä löytyy lisää tietoa ja näkee tarkemminkin, että onko sitä saatavilla tällä hetkellä. Niin ei muuta kuin hyvää päivänjatkoa kaikille, niin palataan asiaan. Se on moro!